Terve! Minä olen Verkkoon kadonneet hankkeen Ville. Moro, ja minä olen Verkkoon kadonneet hankkeen Ville. Koska avasit tämän videon, olettaisimme, että olet kiinnostunut siitä, mitä Verkkoon kadonneet hankkeessa tehdään. Sen sijaan, että kertoisimme, voisi olla vieläkin parempi, että näytämme. Koska koti on monelle komeroituneelle turvapaikka, jonne ei mielellään muita päästäisi, järjestämme toimintamme Komero-nimisellä palvelimella Discordissa. Komerossa on seuraa mielekästä tekemistä ja vertaistukea ihmisistä, jotka ymmärtävät komeroitumista. Järjestämme mahdollisuuksia vaikuttaa ja toiveiden mukaista tukea haasteisiin. Järjestämme toimintaa jokaisena arkipäivänä ja osallistujat pääsevät suoraan vaikuttamaan toiminnan ja koko hankkeen sisältöön. Emme tiedä komeroitunutta henkilöä paremmin, mitä he hankkeelta haluaisivat. Kaikki on vapaaehtoista, oli kyse itsestäsi kertomisesta tai toimintaan osallistumisesta. Emme kerää tietoja, emmekä kysy tarpeettomia kysymyksiä, emme päästä palvelimelle henkilöitä, jotka eivät sinne kuulu. Samalla viikolla voi tapahtua monenlaista. Voimme pelata yhdessä verkkopelejä, järjestää keskustelutapahtumia esimerkiksi ystävyydestä ja kutsua kansanedustajan vierailulle. Kerran kuussa järjestämme heimoneuvoston, jossa osallistujat pääsevät päättämään, mitä hankkeessa tehdään. Jos haluat mukaan yhteisöömme kehittämään komeroituneiden hyväksi tehtävää työtä, olet lämpimästi tervetullut. Paina vain verkkosivuiltamme löytyvästä linkistä.